Mutta toisaalta tämä on paljon helpompaa, jos olisi vähän tulla kauempana. Niin... No kokeillaan sitä vaikka. Kokeillaan. Vuorella ketterä sen helposti menee. Oula kanssa. Kaikki. Täällä pitäisi miokilla nyt kyllä siitä. Jos se laittaa kauemmaksi, sit se on otsa siihen. Niin. Hei, jos. Älä nyt jumalata, sä saret kaikki. Ei me tarvita miokilla, kun meillä on hiivä. Tää on aina hankalampi tälleen. Tää voi olla jo vähän hankalampi. Tää on siis hankalampi. Joo, niin. Kyllä. Tää on vähän nyt selännyt mä eilen jo löin pääni hirveen. Koronen haluaa joku haaste, että joutuu meidän tämmöisestä rauhasta silleen puristautua sinne sisään. Se ei tuota pahvilaatikkoa tuuttaa. Tulee. Niin on po. Miksi se on pahvilaatikko? Se on sokkeri. Tässä on helpompaa mennä näin. Jatku. Eihän tää nyt ole helppoa. Tää on helpompi näin. On. Mut äsken ei vielä ollut. Iivan, limpo on nyt. Näytäpä, kuinka taipusa sä oot. Limpo ei. Ja sitten otetaan vielä kuljettimen perään. Mut on helpommin tää asia. Sä pääsit tohon välisseisomaan. Tää se menee helposti. Niin. Menee näin. Nyt vaan kaikki menee sitten pari kierroksia. No, mennään oikein sukkuvana sitten vaan. Kuinka paljon luotamiehiä tuonne tarpeja kerrolla? Ainakin 50. Olisi pitänyt mennä piilosta aina tänne. Pitkä jono mennä. Mustapukuisia miehiä 200 metriä sisällä. Se olisi kyllä hieno, mistä se pääsisi. Tuolta kun juoksis pajalta. Lasten palata on kyllä tosi helppoa. Joo. Jotain vielä kauan. Sitten tiedetään tota ylös, no. Maksuu kävellä täällä. Eli äänestääkö kaikki, että tää on hyvä? Miten tässä nyt kun sä kompastut tästä ja sit seuraavaksi sä oot... Saat kyllä vaikka pahautkeet niinku suun tohon. Eli kukaan ei halus sit kuitenkaan pitää sitä täällä, mitä oikeesti haluisin. Kyllä tää nyt tietysti helpompi on. Mennään kerran pari päivää. Mitä? Toivottavasti pari kertaa kuulua.